Niin vittu kuvataan tää rundi. Ammun ne. Kuvataan tää rundi. Aini värisee, vittu. Nää mutkaa tästä on jo valonnut. Tavanne. Oi! Kato, siellä on kuva yläkulma. Siellä on toi. Toinenkin jo, vittu. Missä se on spell? Ja kolmas! No niin! Nyt tuli hyvä rundi, nyt tuli hyvä. Hei, semmoinen mä tapasin. Tää... Vittu no. Älä mee. Apu. Se kedee tää. Tjöka vaama. Täs planttia. Ei kunne mä laulan. Se kedee tää. Mä menen planttiin. Pommisräkis, hei. Pommisräkis. There. Se kedee tää. Yes. Oi! Siellä on. Nyt koitti.